on pesä. Täältä näkee koko kaupungin ja vielä tuolla. Aika voi olla muuta. Katsotaan tätäkin. Katsotaan kauppaan. Joo, minä. Äiti, kato kauas, tosi kauas. Näetkö jonkun korkean rakennuksen? Näetkö? Näen. Mikä se on? Onko se radiomast? Ei huomaa, mitä tässä. Miksi täällä ei ole internet? Ei, siihen ei saa nostaa, ettei sitä voi tippua. Kaula. Toiselle puolelle. No sitten tulee päivä sinne maapallon toiselle puolelle. Ja meille tulee yö. Minne ja aikaan se menee? Mä en tiedä, asuuko ne koko talven täällä vai lähteekö ne sitten kesäksi sinne Skandinaviaan? Eikö ne Tanskaan. Äiti, No, missä meidän hotelli? meidän hotelli on tuolla päin. Kävelitkö? Me käveltiin. Kato, näetkö, tuolla on Kutubia moskeja tuolla. Jemnafna on tuossa noin suoraan edestä meistä. Onko tää onko toisen kuninkaan palatsi? Eikö se on jonkun oma talo? Siinä on jollakin ihan oma talo siinä. Passua ja tuota. Ja toinen on kuninkaan palatsi. Näettekö tuolla noin vuoret tuolla Can you see where the clothes are? That's not kuninkaan palatsi. It's the kuninkaan palatsi stick. And maybe can be the valtioiden. Joo, niin se voi olla, että se on portinvartijan talo. Joo, valtioiden. Kattokaapa tuonne horisonttiin, tuonne pilvien alle. Näettekö, siellä on vuoria? Siellä on ne atlasvuoret. Niillä on jotain atlas. Sitä mä en tiedä, kuka on semmoisen nimen antanut niille. Mä näen kaasua nousee. Eikö Kato. Siinä on joku polttaa, joka... Haluatko sä ostaa postimerkkiä? Yeah, because England took the card to that. Lähetä korttepapalle. Yeah. Täällä kato, kuvataan näitä pulujenkin pesiä, kun ne pulut pesii noissa koloissa. Niillä on hyviä koteja niissä. Mitä? Tuossa puluja pesii tuolla koloissa. Minä haluan syödä pulun kanssa. Pulut tässä kanssa. Linnunliha. Äiti, voiko lintua syödä? La mitad de las veces te quedas sin la ropa. Joku huutaa seuraa. Mitä? En tiedä se, minkä takia. Kyllä siinäkin on pulujen lempipaikka tuossa tornin päällä. Toimissa ne toisia vaatteita. Tuo on katsokuninkaan vaatteet. Ei ole. Se on joku kopi. Ei se ole kuninkaan. Tämä on missä nykyään. Tosi tämä siellä ykkössä. Hei, voitaisiin mennä katsomaan joku.
me mennään. Kun kohta on yö, niin meidän pitää vielä syödä. Ja meidän pitää hakea kakut ja kaikki kaupasta. Kun kaupassa on kakku, to where you see them. When you get the carrot, so there I've got a cake store. So we need to go and then So Mommy, we need to go now. Toi on varmaan siinä on vesisäiliö ja tommonen aurinkopaneeli, niin näetkö se vaakasuora aurinkopaneeli, se ottaa auringonsäteet. Ja sit se lämmittää se energia, mikä tulee niistä auringonsäteistä, niin se lämmittää sen veden, mikä on tuolla tynnyrissä. Se on semmoinen halpa keino lämmittää vettä, ei tarvii ostaa sähköä sähköverkosta. No se on noita johtoja, mitkä tuo sähkön sieltä energialaitokselta. No siellä on se tie, mistä me tultiin just äsken. Mennään vaan. Mä otan kuvan vielä täältä tuolta toiselta puolelta. Pitää vielä mennä kauppaan ostamaan kakkua. Noniin.